Muutenkin. Oho! Hopla! Rengas. Noin. Joo. Ja sitten tohon suuntaan. Rakkaat lajitoverit, olemme saapuneet minulle uudelle radalle, mutta rata, joka on ollut jo toki hyvän tovin olemassa. Kamogen rata nimeltä Kaatopaikka. Tästä, jotta tarkan sijaan, niin tietää sitten vaan ne, jotka on Kamogen jäseniä. En ole koskaan ennen ajanut tätä. Tää on tutustumiskierros. On selvästi mutainen paikka, syvää skooria. Ja tuolla vie syvempää, tää varmaan kiertää sen. Oi, jalka osuu minne sattuu. On syvää skooria. Tää on varmaan, tää talvella, mä oon yhdenkin videon nähnyt, missä talvella on nähty. Aika syvä. Vaskumita viisaastetta lämmintä, niin tässä testataan, miten hikirauhaset toimii. Kivasti kuitenkin soljuu, ettei ole pelkkää kivikkojuurakkoa. On tämmöstä semikivaa pattia. No nyt tulee kiviosuus. Tämähän on melkein kuin painokanko. Ei ole painokankaan vertaista, missä kuuluisa edes mennyt Mika Kalliempi treenasi. Tosta kuivaa on, mutta ei miehellä tää, en voi sanoa vanhan kanssa tavoin, että olisi kuin kuivaa toimintaa. Maasto on kuivaa, kyllä. Kiviä riittää. Mulla on vieläkin vaan surroni käytössä, mulla on talarian takarengas, ei kun kulmiksi on vielä takarengas tulemati. Tää on odoteltu kuukausi. Siinä oli melkein osu. Maavara tässä ei ole niin hyvä kuin. Ei osaa Ville puhua enää, kun keskittyy kovasti. Nyt mennään sitten tänne mennään. No niin, on tämmöstä spooria. Niin kun, jos kesä tuntuu liian pahalta, niin tulee talvi mieleen, kun on vähän spooria. On niitä talvi-ihmisiäkin, mutta en mä tiedä, mikä siinä viehättää. Voisin ihan hyvin asua jossain, missä ei ole talvi. Ruokaproteiinia tuli, lensi suuhun. Laitetaan lillut. Aha, ja tuota kanssa ei liikaa kuuraa. Vähän on satanut, tai mistä tämmönen lillu tulee? Täällä kanssa. Ihmeellinen kurakka. Keskellä kuivaa kesätä.
ensi tuntuma kiva. Eka kiekka. No niin. No tosi kiva. I like it. Otetaan vettä ja jatketaan. No niin, seuraava kiekka ja nyt pisti DJ:stä että semmoisen asetuksen kuin Horizon Balancing. Eli ei pitäis kallelleen mennä kuva ollenkaan. Mennään tuolta nyt tota toista reittiä. Kivi. Täällä on tämmöstä spooria, sen takia että on varmaan ohitettu. Noin. Selvis. Spoori voi tehdä joku tempo. Oho, hop, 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 hop. Meidän lähtee lavasesta. Kivikko on näillä pikkuvehkeillä niin paljon mukavampi kuin vaikka mun kaksotalla betalla aikoinaan. Tää vaan jotenkin menee kevyesti, eikä heittele. Nyt taas. Mulla ei oo oikeesti näin huono kunto, mutta nyt koivu kukkii. Koivun syytepony saa mulla aika melosen astman. Joten sen takia turkkinen lähettää normaalia enemmän. Voi kuuluakin joku vinkuna muutakin kuin surronista. Se on silloin mun keuhko. Huono ajolinja, tommonen 90, mitä tommosia, kun ois voinut valkata täällä muutakin. Oho, hopna, hän tökkäsi. Ja saved by grace, saved by grace, niin kuin sanotaan. Tällaisessa tilanteessa noustaan ylös, katsotaan onko pää harteilla, sen jälkeen tuntuuko missään mikään. Ei tunnu miltään, ei sattunut mihinkään.
nostetaan pyörä pystyyn. Jatketaan matkaa. Ja laitetaan jarru paikalleen. Katsotaan, mittari meni paskaksi. No, sellaista sattuu sano. Onneksi ei itteen satu, kiitos herralle. Sitten stonga. Stonga näyttää hassulta. Voi väljet. Hyppää! Tuolta. Noin. Jarrukahvat on paikallaan. Sitten renkas. Noin. Renkas on paikallaan. Nyt joutuu vähän kierrolla stongalla sitten ajaa. Aha. No niin, taas mennään. Kissassakin joutuisi ajaa kyllä tämmöisellä stongalla, niin olisi kiva. Mutta mitä teet? Ajetaan sitten vähän hiljempaa. Ihmeen hyvin ihmisen roppa tottuu niin kuin johonkin epätasapainoisinkin. Että jos tonga ei olekaan niin kuin sattuu, tai jos tonga onkin niin kuin sattuu, niin silti pystyy niin kuin balansoimaan. Vähän sama esimerkki, mulla toinen puoli korvasta ei toimi kunnolla. Mä kuulen silti stereon, ellei mä peidä korvaa. Toi kattoo, voidaanko tehdä tongalle mitään. Hup. Noin tosta. No, tässä ollaan. Ohoi. Kattokaa. Tämmönen casualty. Tämmönen tuli. Voi voi. Nyt mä en näe mitä nopeutta mä menen. Pitäis saada se korjattu ans. But I have an idea. Mulla on täällä toisessa päässä avoin tämä tuppi juttu. Mähän on vielä tonne suuntaan. Ja sitten tohon suuntaan. How about now? Vieläkin parempi. Oikeastaan melko suoraan ylös.
mä luulen se meni. Nyt mulla on semmonen miehen vasta, oi pyörryttää. No ei oo paljon enää häiriä. Pumput toimii, jes. Jarrut toimii. Hän menee päälle. Ja töhti toimii. Ja ettei jääny tonne ekonomiasennolle. Vitsi, seko ois harmittanut. Nyt mennään! Niin. Eiks tän paikan nimi ollut kaatopaikka? Ymmärsinkö mä asian vähän vääriksi? Pidän ihan siunauksena tota, että varjelluin tai varjelluksena, mikä nyt tommosen kivikkoisessa alamaissa mitään. Kyllä isä varjeli. Mä lähden aina tänne ajolenkeille, niin kyllä mä rukoilen autossa. Ei siksi, että apua autan mua, vaan että niin kuin poika isälle, että iske, kiitos tästä mahdollisuudesta harrastaa, on mun kanssa. Mä oon sanonutkin, että jos mä joskus ikään kuin unohdan mielessäni isän pois matkasta, niin sit mä myyn pyörän pois. Kun mietitte maallista isääkin, niin isät tykkää harrastaa poikien kanssa, eiks niin? Ei välttämättä aina sen takia, että se harrastus olisi se pääasia, vaan se yhdessä vietetty aika. Niin sama taivaan isän kanssa. Ei häntä kiinnosta tavallaan sähköendurot, mutta meiltä kiinnostaa mun ja hänen välinen yhdessä vietetty aika. Taivaisa oikeasti. Hänestä on isyys lähtöisin. Hän on niin paljon parempi isä kuin mitä meillä on isyydestä kuva. Niin hän on joku kaukainen, tiedätkö, joviali höhöttävä joulupukki tai sitten joku ankara, mitä me voidaan pelata omasta. Vaikka ankarasta isäsuhteesta. Jumala on aina hyvä. Ja iskää kiinnostaa siis tämmöistä harrastuksetkin. Mäkin ittenen aina. Nytkin tossa ois, kun mä sukelsin suoraan eteenpäin. Niin siinä ois voinut mennä kädet tai ranteet tai joku muu. Mikään ei mennyt. Mihinkään ei lähtee. Spoori yllätti. Mulla oli ajatus jossain toisaalla. Pitäis aina ajaa seuraavaa mutkaa. Nyt palataan tapaturmapaikalle ja mä haluan tietää, mitä täällä tapahtui. Se on jossain tässä. Tässä. Ja kun en tiedä, kun tässä ei mikään jälki näytä, että mitä olisi käynyt. Muuta kuin että hetkinen. Mä veikkaan, että mun toi jalkatappi on osunut penkkaan. Tossa on sen verran kapea juttu. Eli tavallaan ei ajovirhe, vaan arviointivirhe. Ja lohduttaa mun itsetuntoa. Vaikka kuinka paljon. Ei vain sen kun kerran ajokerrassa pitäisi vähän kaatuakin, kun ei pahasti kaada. Ja siitä aina heti puikkoihin tämmöset.
kooria. Joutuu tasapainoille ja hui! Ette nähnyt, ja mä däpäsin kuin vitsi maailmanmestarin meloja jalalla. Erehdyin, niin kuin olisi ollut joku vitsin kanootti. Jalalla vauhtia. Ja sitten ihan pieni happi, ei kun vesi, molemmat. Tuliko mä sanoneeksi, että mulla ei ole ihan näin huono kunto. Mutta kun koivu siitä pölyä ilmassa, mulla on silloin ihan virallisesti astmaattiset oireet. Ei vaan happi kulje, johtuu siitä. Terveys. Hello. Oi oi, maailman paras mun mielestä kuntoilulaji. Ja voi suositella. Sähkö tekee tulonsa. Mutta nyt mä oon nyt ollut Moottoriliitossa emotolajiryhmässä viime vuodesta, ne pongasi mun videoita. Ja koitetaan olla edistämässä lajia Suomessa ja mietitään kilpailuja. Joku endurance tai tuohon rangeen ja akkuihin liittyvä juttu. Olisi tokki sarja esimerkiksi alle 6 kW ja sitten alle 12 kW ja yli 12 kW. Voisi olla sarjat. Jos sulle tulee mieleen, minkälaisia kisoja tai sarjoja voisi olla näille, ja jos olet kiinnostunut lähtevää kisailemaan, niin laita mulle viestiä, Mikko Rouviselle, Tero Kolehmaiselle, me ollaan Moottoriliitossa, tai sitten YouTuben kautta. Turkkinen ei tajuu enää mistään mitään. Pidetään pieni juomatauko. Bye. 10. kierros. Ja vika tällä kertaa. Ja hyvä lopettaa vielä, kun on hyvin voimissa. Ja meidän ihan överiksi, on sika kuumakin tänään.
Nämä murkulat on isoja, vaikkei kameralle ei välity, mutta ne on isoja. Ei ne on kuplavalkkarin kokoisia, mutta on ne semmosia, niin ne tämmöisellä vedät päin. Thank you. That's it, folks. 24 pinnaa akkua. Eli 96 minus 24. 75 pinnaa. 10 kierrosta. 60 minuuttia. Todella tyytyväinen. Todella tyytyväinen. Yes, over and...